Morjesta vaan, se on Henkka täällä taas ja tervetuloa Las Vegasiin. Joka pojan unelmana on joskus päästä Ferrari-rattiin ja tänään on Henkalle se päivä. Ollaan Speed Vegas-nimisessä mestassa ja tänään olisi tarkoitus lähteä Ferrarin kanssa radalle ja ajattelin ottaa teidät kanssa mukaan tuonne radalle ihan videon muodossa. Jos haluat nähdä Henkan jatkossa kun reissussa, niin alhaalta löytyy punainen tilan nappula, ota kanava siitä tilaukseen, niin jatkossakin sitten reissuvideoita pystyn teille tuottamaan. Lähdetään tuonne sisälle katselemaan, että minkälainen auto meitä siellä odottaa ja mitä päivän tuleman pitää. Joo, tää on kyllä iso lapsen taivas tää mesta. Moottorit pärisee ja autoja löytyy Lamborghini, Audi, Mercedestä, Ferrari, mitä kaikkea täältä ikinä löytyykään. Ja kumi haisee. Eikä tässä, mulla on briefi kohta. Sitä ei valitettavasti saa kuvata, mutta täytyy lähteä tässä vähän kuuntelemaan ammattilaisen toimesta, että miten tuommoista autoa niin sit käsitellään, kun en ole tuommoista aikaisemmin ajanut. Ja sen jälkeen olisi aika lähteä radalle. Put this a little bit lower. Okay. Push it to the right. Go. And left. Five laps. Aaron, what do you think?
Yeah, it was nice. Nice? Yeah. Good. Thanks. That's John driving right there. Melkoinen kokemus. Las Vegasissa on kaikki mahdollista ja ainoa mikä nyt vähän oikeastaan harmittaa se, että tuossa 5 kierrosta mitä mulla oli, niin siinä rupesi vasta vähän tottua autoa ja pääsee vauhtiin, mutta on sitten hyvä syy lähteä radalle ehkä joskus uudestaan. Kiitoksia kaikille videon katsomisesta. Tosiaan jos haluatte nähdä Henkkaa jatkossakin reissu päällä, alhaalta löytyy punainen tilan nappula, ottakaa siitä kanava tilaukseen, ei maksa mitään. Saattaa YouTube jopa ehdottaa mun uusia reissuvideoita teille sitten jossain vaiheessa, jos kanavan tilaatte. Ja kanavan kasvu sitten luonnollisesti tukee näitä meikäläisen reissuprojekteja. Kiitoksia kaikille ja jättäkää kommenttia kenttään, mitä olette mieltä videosta ja oletteko joskus käynyt radalla ajelemassa. Ja palataan tulevien videoiden parissa aiheeseen. Henkka kiittää ja kuittaa. Se on moro.